200 mekaanisesti ahdettua hevosvoimaa nakupyörässä. Nyt vielä semiaktiivisella jousituksella ja Brembon stylemäjarrulla terästettynä. Tutustunaan tarkemmin uuteen Kawasaki ZH2 SE-malliin. Kawasakin mekaanisesti ahdettu tonninen naku, ZH2, herätti melkoista kohinaa heti julkaisunsa jälkeen. Kun ensimmäiset pyörät saatiin kevään tulle liikenteeseen, oli mielenkiintoista seurata ensilenkiltä paraavia motoristeja. Ahdetun 200 hevosvoimaisen koneen brutaali, mutta silti helposti hallittava tehorekisteri ja pyörän tukeva ajettavuus jättivät jokaiseen pyörään ajaneeseen varmasti lähtemättömän vaikutuksen. ZH2 osoittautui erittäin suosituksi pyöräksi, jollainen päätyy testilenkin jälkeen myös hyvin helposti koeajan omaan talliin. Kaudelle 2021 Kawasaki iskee vielä kovemmat kortit pöytää. ZH2 saa rinnalleen uuden ZH2 SE-malliversio. Z-malliston lippulaivassa perus H2:n säädettävä SOVA-alusta on päivittynyt uuteen semiaktiiviseen Skyhook-jousitukseen, ja jo ennestään tehokkaat Brembon M4-jarrut italialaisvalmistajan Top of the Line Stylema Monoblock-settiin. Uusi Sovan valmistama sähkösäätöinen jousitus on moottoripyörämaailman parhaimmistoa. Uusi alusta yhdistää huippuluokan jousituskomponentit uusimman sukupolven elektroniseen vaimennuksen säätöön, joka taas yhdistyy saumattomasti pyörän aihallintajärjestelmiin. Jousitus seuraa jatkuvasti ajotilannetta sekä jousituksen liikkeitä ja säätää koko ajan sekä puristus- että paluuvaimennusta tilanteeseen sopivaksi. Tarkasti toimiva semiaktiivinen jousitus mahdollistaa urheilulliset ajo-ominaisuudet kovassa menossa uhraamatta arkiajon mukavuutta. Jousituksen perusasetukset säätyy myös pyörän ajomoodien mukaan. Rain-moodilla käytössä on lisäksi Skyhook-toiminto, jolloin alusta pyrkii kompensoimaan jousituksen liikkeet ja haastavissa oloissa saadaan varmasti paras rengaskontakti tien pintaan. Skyhook-nimi kuvaa alustan toimintoa hyvin, koska pyörä tuntuu olevan ripustettu roikkumaan pilvistä ja pyörä vaan kannateltaisiin möykkyjen ja töyssyjen ylitte. ZH2 SE-mallin uudet Brembo Stylema Monoblock-jarrut edustaa yhtä lailla alansa huippua. Tehokkaasti jäähdytetyillä Stylema-satuloilla ja Brembon radiaalipääsylinterillä jarruteho on huima kovassakin käytössä. Molempia ZH2 malliversioita kyydittää vakuuttava kompressoriahdettu tonninen rivinelonen. Perusmoottori on tuttu muista H2-malliston pyöristä, Ninja H2-sporttipyöristä sekä Ninja H2 SX-matkasporteista. Vaikka koneen huipputeho Z:ssä on sama 200 hevosvoimaa kuin SX-matkasporteissa, koneen luonne on täysin erilainen. Siinä missä SX-mallien kaasuvaste ja luonne on tyyliin sopivan sivistynyt, Z:ää kuvaa parhaiten ehkä sanalla brutaali. Mekaanisesti ahdetun koneen kaasuvasteesta ei saa minkäänlaista käsitystä ilman koeajoa, vaikka vääntöjä ja tehokäppyröitä tuijottelisi kuinka paljon. Se, miten paljon voimaa kone tuottaa jo pieniltä kierroksilta, on uskomatonta, ja kierrosten kohotessa voima vaan kasvaa ja kasvaa lineaarisesti. Rajusta tehosta huolimatta pyörän ajettavuus on kuitenkin vaivatonta. Kehittynyt ajohallintajärjestelmä yhdessä vartavasten Z:ään suunnitellun trellisrungon ja hyvän alustan kanssa mahdollistaa oikeasti voiman välittämisen maahan tilanteessa kuin tilanteessa. Siinä piileekin yksi Z:ään koukuttavista puolista. Pyörä on tehty ajettavaksi ihan jokapäiväiseen ajoon, mutta jokaisen ajokerran jälkeen jää pysyvä virne kasvoille, ja kypärää päästä otettaa se tekee aina mieli todeta, että huh, mikä pyörä. ZH2-mallien varustelu on myös alansa huippua, kuten tämän luokan pyörässä saattaa olettaakin. Pyörissä on vakiovarusteena viimeisimmän sukupolven ajohallintajärjestelmä, jatkuvasti pyörän kiihtyvyyksiä ja kallistuksia tarkkailevalla IMU-yksiköllä. Luistonesto tai luiston hallintajärjestelmä sekä kallistettunakin toimiva ABS-järjestelmän perussäädöt saa valittua sopivaksi napin painalluksella. Rain, Road, Sport sekä säädettävä Rider-ajomoodi
muokkaa pyörän ominaisuuksia kuljettajan mieltymyksien mukaan. Tarkasti toimivassa vaihteistossa on vakiovarusteena molempiin suuntiin toimiva quickshifter-vaihdeavustin sekä kevytkäyttöinen itse kiristävä assistance slipper-luistokytkin. Myös LED-valot, vakionopeuden säädin ja monipuolinen TFT-mittaristo Bluetooth-yhteydellä on molemmissa Zetoissa vakiovarusteena. Kirkas värillinen mittaristo näyttää ajotiedot selkeästi ja yhdessä kännykän Kawasaki Rideology-sovelluksen kanssa mahdollistaa puhelimen toimintojen esittämisen mittaristossa, pyörän säätöjen muuttamisen puhelimen kautta sekä esimerkiksi ajoreissujen ja reittien tallentamisen puhelimeen. Kawasakille pitää nostaa hattua myös kattavasta alkuperäislisävarusteiden valikoimasta. Alkuperäiset kahvanlämmittimet on mukava varuste tänne pohjoisemmille leveysasteille ja kuljettajan sekä kyytiläisen komfort-satulat yhdessä tuulisuojan, tankkilaukun ja virtapistokkeiden kanssa tekee sekä arkikäytöstä että reissaamisesta mukavampaa. Sportti- ja tyylipuolelle on saatavana tuttuun tyyliin muun muassa titaanin Akrapovic-vaimennin, crashpad-sarjat, suojatarroja sekä takapenkin kate. Kaiken kaikkiaan ZH2, oli kyseessä sitten perusmalli tai uusi SC-versio, on moottoripyörä, joka ei varmasti jätä kylmäksi. Moottori hurja suorituskyky yhdessä luottamusta herättävien ajo-ominaisuuksien ja oikeasti voimavarojen hyödyntämisen mahdollistavien hallintajärjestelmien kanssa luo kokonaisuuden, joka ei lakkaa luomasta mieleenpainuvia ajokokemuksia. ZH2 ja ZH2 SC-mallit löydät tietenkin Bike-tiimiltä Vantaalta, Tampereelta ja Raisiosta sekä BikeTeam.fi-sivuilta. Tervetuloa tutustumaan tarkemmin.